Näitähän mä olen kauheasti pyytänyt noit tuomaan kaikki sormat, noin hirveenjämät, kakshaaraset ja kaikki mitä menee monttuun muuta. Kyllä siinäkin voi olla arvoitus, mutta kyllä se jokainen joku tietää. Ihan kiven, tuossakin on Tuulosessa on se kivikauppi, että ei Lahdesta. Kivet siellä takana vielä, mä pyörin sinne vielä sinne alle. Niin se vähän sanoo. Mä olen ennen voinut käydä töissä. Niin. En mitään erikoista hakkaile. Ei, jos alkaa jotain oikein tekemään, niin tästä ryypolkee niin kauheasti. Tämä nyt on vaan näytösluonteista. Että tälleenkin se onnistuu, mutta pitäisi vaikka tätä kisälle tässä polkemassa. Tili ja tietä, kyllä se hehtii siellä alkaa, kun se aina. Niin, mutta niin on, mutta kato tuota, kun sä valtasin sen, niin aina olet lähempänä sydäninfarkteja, siellä on voita hiukasen. On täällä lusikana sinulle ja noin olet vasta. Se on hyvä vielä, kun sen operaation asiat, niin me jo selkäruolot otettiin muiden.
Uilaili siinä ja kyllä. Siinä oli jonkinlaista kauppaa, siinä missä kahilla on lentä. Niin, niin se on sama ilmiö tulee siinä kuin Kiviporakin. Me naurettiin vähän niitä, se oli vaarallinen. Silloin jumalauta kyllä maantien vaihtoehto. Jäsenpäs maantien vaihtoehto. Kyllä lähetettiin menolle. Kauneuteen nyt saatat sen vakavan. Kyllä, on tärkeää tässä iässä. Eikö vaan? Näin. Juu. Tuo on tosi. Näin. Marmara. Morjes. Hyvä se mietitty oli. Minä sain leilet. Kun sanoit, jos ei järvi tiessä on, niin tullaan. Mitä? Niin, että minä sain kaikki hyvät, tai sain muikkukeitot ja leivät. Niin sitä mä sanon, että te ootte viikkoon syörkännyt.
vetäisivät, aina täytyy muistaa vetää. Niin. Sä ei saa työntää yhtään. Enempää tälleen teki. Ei pysty näin sahaan tuolla. Pikku sahaa tarvitsee. Tässä on pitemmät kädet. Ja hymyyn tarvitaan. Kato Kuopioisten mies näyttänyt sen. Yhdepäin. Siinä ei tarvittaa kypäriä. Mikä se Matti lähti? Kypäriä. Se haluaa päästä pois, kun pitää hommiin mennä. Otas vähän tieltä pois. Joo, varma siinä Matti tän tosta. Älä vie Matti. Oota vähän. Mahtavaa. Tää on hyvin ottava terän. Otetaan sinulle tänne. Ei vedetä ihan loppuun asti. No niinhän ne on saanut sanoa, että ihan loppuun asti. Miten se muuten? Hei, paparazzi sitten ei kuvaa. Se on vähän ravistunut, katsotaan. Käytön puu. Haritut pieni. Niin, siinä voi olla pikkusen jako. Kyllä se vähän. Se niin, ei niitä ole kukaan jakanut. Haapa on niin tiukka syistä. Että... Otas tää parempi. Niin, okay. Se on haapauttaa kiinni. Niin, tuori puu tietysti. Voisi edes, että saa kuvattua. Joo. No niin, kun päästään rytmiin. Joo. Mitäs mieltä olet seuraavat 30 vuotta? Hän ei pysty. Tappi tekee juu sen välillä. Erkkinen Vilkmanin käsiä. Pyörätä vähän, kun kureja kato kiinni. Mitä sanot Vilkmanin? Kyllä komeesti menee. Oo, hyvä. Eikö se ole aika suora? Oo, ihan hieno. Hyvä tahu. Mutta tota, pikkusen... Minä kun oli... Oli hyvä, kun vaihdettiin. Joo, mikähän siinä muuten oli, että se... Niin tota, sieltä tehtiin laitoita puuttu. Pieltä hattiin. Siinä torilla oli niillä sellainen. Sieltä alapuolella mies. Puuta pois. Kato, kun menee nätistä. Joo. Sinne toi repiminen tässä ei auta mitään. Niin, no se on, tosi ei ole voimaa. Onhan sieltä näillä muuta. No joo, kuinka paljon tähän tulee näitä? Ilmeisesti enää, että viidellä. Tuleeko tähän katto sitten tälleen? Tulee, siihen tulee selkäs taakse vinuun tänne se pystypylväs sinne. Tänne? Niin. Justiin juu. Juu. Se tulee vähän vinuun tänne juu. Ja täältä sitten pariin. Kattelee kotiin päin. Enää ei paparat, siinä on Valmet Martta. Ai Valmet Martta? Joo, mä en tiedä mistä no niin. Kyllä niitä kielit nimiä saa juu.